Morjesta vaan. Pylväskoneeseen pieni päivitysoperaatio, eli tämä ristisyöttö-ruuvipenkkisysteemi niin pitää vaihtaa. Se on ottanut siinä 4-5 vuotta, että saisi siihen pikkusen paremman ristisyöttöpenkin ja irrallisen ruuvipuristimen tai semmoisen niin sanotun konepuristimen. Tästä nyt meni viime talvena, kun valamettia tein, niin meni tuo muovikahvakin poikki sopivasti, niin nyt on hyvä syy päivittää. Ne on ihan siis muovia nämä kahvat. Maksaa 150 tuommoinen puristin. Siinä on aika paljon ongelmia näiden välysten kanssa. Nämä lotisee nämä leuvat, noita ei saa millään tiukattua. Tämä ei jaksa puristaa kappaletta kunnolla kiinni. Tuo trapeetsitankokin mulla taipunut. Tuo haarukka meinaa katketa. Mutta ongelma on tämä välys täällä. Se pistepuristus on vaan tuossa keskellä. Sillä ei oikein saa mikään kappale kunnolla pysyä kiinni. Täällä näitä välysten poistoruuveja on niin kuin tällä itse liuvulle, mutta sitten tuo puristiosuus on huono. Ja toinen mikä se on huonoa tuon muovisen kahvan lisäksi, niin nämä lukituspalikat tälle ristisyöttösääjölle, niin ne koko ajan liikkuu. Mun pitäisi porata läpi tuosta akselista ja panna pultilla kiinni. Se on ainut keino, että se toimisi tämä säätösysteemi. Siinä tulee senttien välyyksiä sitten. No se on 10 vuotta siinä ollut ja sitä on siinä rääkätty ihan tarpeeksi, niin nyt se päivitetään. Menisi ennen sitä korona-aikaa ruveta päivittelemään tuo, mutta se sitten vaan jäi. Ja nyt valmitti rempassa särky lisää, niin nyt ruvetaan päivittämään. Vevorilta tilasin tämän ristisyöttöpöydän. Tämä kahteli jo silloin melkein 4 vuotta sitten, että tämän minä vielä siihen laitan. Ja nyt mä tilasin tuon. Painaa 30 kiloa ja maksaa vähän päälle 100 tuo ristisyöttöpöytä. Niin tuo sorvataan nyt siihen kiinni. Ja sitten tuon kaveriksi nyt tein pikkusen ehkä pienen virheen. Otin pikkusen liian ison konerupipuristimen. Otin tuon 125 millisen version. Ja tuo painaa kans 15 kiloa. Ristisyöttöpöytä painaa 30 kiloa. No ne painot ei välttämättä ehkä haittaa, mutta tuo on aika julman kokoinen tuo puristi. Se on iso tuo alasiosuuskin. Mutta tämä ainakin jaksaa puristaa kappaleen kiinni. Mullahan on se pienempi, se kääntyvä versio siinä magneettiporassa. Ja se oli hyvä, se puristi. Siksi otin nyt tähänkin tuommoisen. Eikä tuokaan maksa kuin 6-70 tuo koneruvipuristin, tuommoinen julman kokoinen. Mutta olisi voinut ottaa sen pienemmän. 100 millisen tai 80 millisen. Tuossa tein pienen yliarvioinnin. Se on pikkusen liian massiivinen nyt tuohon ristisyötön päälle, mutta nuo on sen verran edullisia nuo koneruvipuristimet siellä Vevorin nettikaupassa, että voi vaikka vaihtaa sitten vähän pienemmän ja tuolle löytyy varmaan joku muu tarve sitten. Vaikka tuohon magneettiporan jyrsin systeemi Judanssiin tekee sille oman jyrsin pöydän joskus, niin siihen on valmis puristin sitten. Jes, ruvettipa nuo iske kiinni tonne, niin saadaan tuo pylväskone korjattua. Tuossa yritin eilen porata yhteen tappiin reikää, niin ei mennyt millään onnistua. Kun ei täällä saa puristettua kappaletta kiinni enää, kun nuo leuvat antaa niin paljon periksi, niin ei sillä pysty enää oikein tekemään mitään. Otettapa tuosta poikkeen. Se olikin löysällä. Tää on jotakin 20 senttiä korkea tää ristisyöttöpenkki. Ja nyt tuo uusi yhdistelmä tulee olemaan nyt joku 30 senttiä. Otin tuon pikkusen liian tolokun puristimen tuohon. Katsotaan miten pitää sitten tehdä adapteri tosiaan tuolle ristisyöttöpöydälle, koska nämä ei taida olla kovin standardeja nämä urat. Missä tämäkin on kiinni, niin jonkunlainen adapteri ehkä joutuu olemaan sitten. Saas irti nämä pultit täällä, mutta paska ryönnää niin paljon. Ei se ole 3 pultilla vaan kiinni. Saapihan näitäkin kahvojahan varmasti AliExpressistä ja eBaystä löytyy tommosia rautasia pyörittimiä. Tuossa uudessa ristisyöttöpöydässä on sellaiset pyöreät kiekot niin kuin on sorvissakin, niin saapihan niitä kaupastakin.
Tai en ole tarkoituksellakaan tilannut tuo. Varmaan itekin tekemällä vois ehkä onnistua, en tiedä. Neliskanttinen reikä niin on vähän hankala tietenkin. Nyt alkas irrota siitä. Vielä täältä nämä takimmaiset. Mistä se on vielä kiinni mukaan? Sitten kun leikkuunestettä käyttää, niin se kaikkia pitää nyt kiinni tuo rautamuju sitten. Se on kyllä tympeitä se leikkuuneste. Onpa hienot. Todella tyylikkäät liukupultit tullut tehty. Kai ne on asiassa sillä ajanut. Ei tää nyt niin pahaan painava. Tää aika jykevä tää pöytä tässä koneessa. Tuo hyvän näköinenhän tuo heti tuo läsäyttää. Tosiaan tämmösiä pyöriä tuohon rikkinäiseen, mitä nyt en meinaa hommata niin kuin hommais. Jos löytäis neliskanttisella reijällä niin muovikahvien tilalle. Mutta tuohan tuo ihan sopusootson näköinen vehe tuo. Ei ollenkaan pahan näköinen. Täällä on kanssa tämmöset mutterit. Heti on parempi tuo välyksen poistohomma tuolla. Siellä on joku pulttipussi oli tuolla ja onko täällä joku kiilaura on tuolla? On, se pitäisi kiila lyödä tuolla. Kiila onpa rasvanen. Jaaha, tässä muuten tulee tämmönen judanssi. Se pitää asemoida näin. Tuohon pöydän ulkopuolelle. Aivan. Tämähän ei ole pylväskoneeseen varmaan suoraan edes tarkoitettu tämä ristisyöttöpöytä, mutta on tosi hyvän kokoinen tähän niin kuin mittojenkin puolesta oli. Sehän ei käy tähän uritukseen, mikä tässä mulla on. Se ei käy mikään siihen. Pitää tehdä sinne nämä sovitelevyt pitää panna alla. Väkiselläkin. Tuossa kun on 3 urraa vaan tässä makuun pöydässä, niin täällä on nämä reiät on tuossa ja tuossa. Ne osuu näitten melkein niin kuin keskellä. Sama ongelma kuin tuo edellisenkin penkin kanssa, että nämä vanhat levyt mun laittaa tänne käyttöön. Ei se auta muu. Vanhat levyt pitää sorvata sinne kiinni. Eli tuolla on vaan nuo reiät. Jes. Se on siis siinä se askartelu sitten. Kyllä se näin päin varmaan pitää olla. Tähän pöytä sitten pyörii, että mä saan sitten käännettyä tämän mihin suuntaan vaan, niin olkoon se näin päin. Tämä pitää ottaa tänne etureunalle, että saadaan se pyörä tuohon nätisti. Pitää tekasta yhdet uudet liukupultit tuonne. Ihan normaali M18 pultti otetaan tuohon ja sitten otetaan 3 millin lattarauvasta tein tuon pellin, pätkän. Hitsataan tommonen lappu tuon pulttiin kiinni, saa uudet liukupultit. Tuohon uuden ristisyöttöpöydän alle ei nuo vanhat isot
onko ne M24, ne alkaa ne mutterit olla niin paksuja, että se ei mahu sinne alle, niin pannaan pienemmästä pultista sinne. Kyllä se silläkin pysyykin. Mahtuu se mutteri sinne piiloon sinne pöydän alle, niin saadaan tuo nätisti kiinni. Tuommoinen pyörimisen esto tehdään tuonne pohjalle. Saman tyyliin, mitä ne mulla ne aikaisemmat on ne pienemmät siellä toisessa levyssä. Tuolla takapuolelle vielä vejettyä tuo. Se vissi tuo isompi pyörä ehkä voisi olla tähän alas ehkä parempi ja tää pienempi pyörä sitten tänne sivuun. Nyt pitää täältä tämä välyys pikkusen yrittää kirasta pois. Lukkopihit ja pyöritän tuota sisempää mutteria. Tässä on vastamutteri. Sitähän pitää säättää näistä sitten vähän niin kuin käytön aikana, kun rupeaa enemmän porailemaan, niin tämmönen mukava tiukkuus tälle ristisyöttö itselle pöydälle. Tuolla on simmilevyt, mitä pystyy sitten kirimään nuista. Tuossa vissiin ruuvit pystyy sitten lukittamaan koko roskan niin kuin nuista. Ja kun tekee jotakin, niin se ei rupea lonkkasemaan. Vähän kirreille kirasin näitä, mutta ne saa ne olla. Ja tuolla näkyy tommoset kuulapäittäislaakerit tuolla sisällä. Tuossa testasin näitä uusia liukupultteja, niin nyt nämä matalemmat mutterit, nämä mahtuu nyt tänne alle ihan hyvin. Nyt saadaan näillä levyillä kiinni tämä ristisöttöpöytä, eli tuonnehan ne liukuu sitten tuon. Tuolla on joku valupatti tuolla keulalla, niin tuo pitää sinne vähän niin kuin koputella paikalle. Sinnepä ne mennään. Sehän uppo. Teräkin on terässä tuossa. Ja nyt mä vaan porrailen tässä, joten kiertetään tuolle ristisyöttöpöydän niille kiinnitysrauvoille. Kasataan se kohta sinne paikalle, kun on kierteet siellä. Sitten 12 millin kierrettä kehiin. Se lähtee siihen. Tavallisia kierretappeja. Herkästi menee poikki nämäkin. Varttikierros ja vakitus. Siinä on levyt. Ne on pikkusen ehkä vähän niin kuin lyhkäisetkin nämä levyt, kun on niitä vanhoja, niin mennään tälleen. Täällä on vähän reikäjuustoa täällä, kun on niitä reikiä tehty enempikin. Nyt tuolla on parit runkokierteet molempiin rautoihin ja tuolla on nyt ne uudet, niin sanotut uudet liukupultit. Olkoota ne siellä. Tuo mutterit oli jossakin. Tämä on vissiin iso kuluma rauta ollut, kun täällä on tämä pykälä, niin se on tämä rauta on katkaistu tuosta laikalla. Mulla ei nyt ole
mistä uhrata. Tai on mulla tää lattarauttaa tuolla vaan, nyt ei raski uhrata tähän uutta paksua lattaa. Ei kestää enempää, se hamppaat irraiset riikku. Mennään liian tiukka. Raskashan tuo on, mutta ihan sopusointuinen tämä tähän kyllä on. Oikeinkin hyvän kokoinen ristisöttöpöytä. Vähän jäykähkö tää vielä on. Tää on vassua tonne kyllä pitäis välistä laittaa. Nyt pitäis tuon takimainen levy tätä kupuutella kohaa. Tai taakse. Millä mä saisin tuota lyötyä tonne taakse? Kyllä ne just sinne meni. Nuohan jää nyt tänne ulkopuolelle, kun ne vanhat reijät. Se on kyllä kiinni ristisyöttöpöytä. Mä nyt niin hirveen painava oo. Ois tainnut ottaa pienempi jo kerrasta. En tiedä, olisiko se näin päin sitten hyvää tuohon vai pitääkö me panna nyt se tuohon näin. Kyllä me pannaan se nytten tuohon noin. Tuohon tulla toka. Tuo mahtuu pyörimään tuolla alla ihan hyvin. Tuohon voi pistää kulmittain nyt tuohon kiinni. Ihan miten tämä haluaa tähän kiinnittää. Pitkittäin, jos halutaan kiinnittää, nämä korvakot on liian isot, kun tämä on vähän liian massiivinen tämä penkki. Jos ottaa se 100 millinen tai 80 millinen, eli nämä korvakot ei osu nyt näin hahloihin. Vaikka tämä on kohtuu iso tämä ristisyöttöpöytä, mutta tämä oli pikkusen liian massiivinen tämä penkki, minkä mä otin. Näinpä se saadaan tuohon hyvin kiinni. Oho. Tämä saadaan tuohonkin nyt hyvin kiinni. Tänne pohjaan pystyisi porraamaan reikiä. Isken magneettiporan tuohon kiinni ja porraan tuohon reijät läpi. Mä saan sitten tuonne keskelle tuosta kiinni ja tätä pohjasta saan periaatteessa kiinni. Näin mä se joskus siihen aion tehdä. Hyvät on suojat ollut kyllä tässä. Ja pannaan tähän ensimmäiseen hahloon se nyt kiinni. Senpä sitten käyttö osoittaa, että pitääkö tätä joskus kääntää se 90 astetta näin päin, eli pitkittäin, niin sitten mä vaan porraan tänne reijät tänne runkoon ja laitan sen kiinni. Ellei sitten hommaa sitä pienempää penkkiä, mutta on niin mahtavan kokoinen tuo 120 leuka, että se auttaa kyllä paljon. Se on siinä. Tuo on hyvä, kun se lähti tuo kahve irti. Mä tykkään tuosta ideasta. Se on ihan toimiva olo. Ei oo raskaskaan. Mä pelkäsin, että tämä menee raskaaksi tämä pylväskone, tämä pöydän nostolla kammella, mutta ei ollenkaan. Ihan samanlainen kuin ennenkin. Ainoa mitä pitää nyt käytön aikana tehdä, niin mun pitää säätää tämän ristisyöttöpöydän nuo välykset silleen niin kuin mieleiseksi. Että ne on sitten mukava käyttää. Tää on nyt pikkusen tämmönen niin kuin raskaan jäykähkö. Tätä kahva täällä vaan lontsaa. Tuon pitäisi rikkoja panna väliin. Samoin on täällä. Tai lyhentää sitä pulttia. Tuo pultti tuonne kahvalle on pikkusen liian pitkä. Koeporaus.
Pannaanpa jonkunlainen terä tuohon kiinni, en tiedä onko miten hyvä vai huono. Ja tuon vanhan ristisöttöpöydän ongelma oli se, että jos kappale tuli puolesta välin penkkiä tänne niin kuin itteenpäin nytten kiinni, se rupesi ne leuvat ja kaikki välykset vääntymään. Ja se kappale ei pysynyt kiinni. Siinä piti aina se kappale saada niin kuin koko leukojen mitalta kiinni, että sen pystyi kiristämään. Se oli sen penkin ongelma niin kuin uudesta asti. Mutta tässä penkissä niin tällä pystyy kiristämään tuolle niin kuin puolesta väliin pelkästään. Tämän saa oikeasti tiukkaan tällä penkillä. Tämä on ihan hyvä oloinen penkki. Siihen vaan reikä. Kyllä tämä nyt näyttäisi toimiva. Eikä tämä pahan isokaan ole tähän koneeseen. Roikkasein. Hei, roikkasein. Väärinpäin pyörii. Eikä lähde vatkaamaan tää pöytä nyt. Se oli se yksi ongelma kanssa sen vanhan penkin kanssa. Oho. Tuolla vähän hihnapörääntä. Sehän näyttäisi olevan ihan kohtaalla se tukeva olon. Tää tuonne kivata. Tulipahan tuohon nyt päivitettyä tuohon parempaan penkkiin ja parempaan tuohon ristisöttöpöytään. Tuo on tosiaan outtanut pikkusen liian pitkään mulle. Tämä on huono tää musta. Ei kannata kenenkään tähän rahoja panna hukkaan. Se on minun oma mielipide. Vaikka kuinka näitä välyksiä tätä kirrii poikkeen, mutta silti kun täällä on näitä löysiä leukoja ja sitten et saa kirittyä tai leukaa kiinni ja paat jonkun kappaleen siihen, vaikka aarporrat jotakin. Erityisesti kun ruppeet jotakin semmoista soikio reikää, vaikka aarporraaminen aina lähtee niin hirveästi vatkaamaan. Tuo on huono ja maksaa 150. Ja tälle tuli mulle hintaa jotakin 160 reilut, kun sain vähän alennusta tuosta, niin se ei ole pahan kallis yhdistelmä. Jos joku tietää, onko nämä standardeja nämä työkaluurat tänne kiinnityshahlut, heittäkääpä kommenttia, kun tässä pylväskoneessa on tosi julmat nuo hahlot, mihin pannaan se liukupultti. En tiedä mikä työkalu tuohon suoraan käypi, mutta onneksi nuo adapterit, vanhat lattarauvat kävi, kun pikkusen muokattiin niitä. Sillä se helppo ja nopea asento. Mutta kyllä mun pitäisi varmaan tämä se 90 pinnaa tai 90 astetta kääntää ympäri tää sinistä koneruvipuristinta, niin se voisi olla pikkusen sotusointusampi sitten tuo yhdistelmä, mutta ei tuo onneksi liian raskas ollut. Tuo painaa melkein 50 kiloa, vai menneekö ylikin noiden adapteri-lattarautojen kanssa. Se on aika raskas, mutta ei mene kone vielä nyökölleen ja tuo koneen nosto ja lasku tuolle pöydälle niin vielä toimii. Ei tarvitse sitä ruveta muokkaamaan millään tavalla eikä tukijalkoja rakentelemaan. Kerran oli valametin, eli nelivetovalametin se koko etunapaa tuossa pöydän päällä. Se oli niin raskasta, piti panna betonilattiasta tuki tuohon, kun se meinasi kaatua koko kone. Piti yrittää yhtä reikää siitä aarporata, niin se oli jo sen verran raskas se. Tosiaan miksi tein just nyt piti tuo pylväskonehomma tehdä, niin pitää yksi Dextan nostovarsi ruveta tosiaan aarporramuun. Se on soikio reikä ja se on tuossa pylväskoneessa paljon helpompi kuin ehkä tuossa magneetissa. Pitää 18 millin normaali morseterällä mennä tuosta läpi, niin mustaan penkkiin kun tämmöisen pannee kiinni ja rupeaa porraamaan, niin tämä kappale rupeaa siinä ruuvipenkissä tekemään näin. Ja tää menee pilalle sillä. Siksi tein just nyt tuo. Ei siinä mitään, sitten tämän Dexta-hommia varmaan seuraavaksi. Siihen lokasuojaa jo revin vähän näköiselle. Otin kuulopäävasaran, rupesin koputtelemaan ja tekemään korjaussuunnitelmaa tuolle. Katsotaan, pääsenkö mä helpolla. Tuo on se pahin lokasuoja. Vähän ruostetta tullut sinne pitää pikkusen peltiä minun uutta upottaa tuon. Sitten ruvetaan noita vaihevipuja ja laakereitakin tuli jo ensimmäinen erä tuohon vailaatikkoon. Alkaa olla tulevalla viikolla sitten pikkusen puuhaa sen kanssa.
päästään rangaajun keväällä. Jees, tästä jatketaan. Nyt meillä on pylväsporakone vähän paremmassa iskussa. Se on moro. Saa ihan hyvin kohistettua tuon varren tuohon ja saapi kiinnikin nyt. Se on täältä reunastaan vaan kiinni nää leuvolla. Pysyy hyvin kiinni. Eikä vatkaa. Tää on kaikista tärkeintä, että se ei lähde vatkaan. Pikkusen vaan tämä kone ehkä vähän väpättää, mutta se on nyt 18 millin terällä tehty, pitää sorvilla tehdä tuonne sitten kiristysholokki vaan